Kännissä, ei kolmissa. Jos alkaa pani, niin vedäkäni. Jos joku murkaa, niin pulun kurkaa. Jos oikein makaa, se on käyty takaa. Vedä silloin peltikin. Antakaa, mäkin huudan, mäkin olin kännissä. Antakaa, mäkin huudan, mäkin olin kännissä. Aivan kaiken, osan kaiken! Muumit mua! Muumit! Muumit! I better do a song in English. Perhaps? Yeah. So where's that Welsh guy? He went to the toilet, didn't he? Oi, you've been there long enough. He'll like this one.